No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Kuulepa, nyt olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä hookapamaa. No niin, tottista tämän kertaisesta. Thank you.
Ja. Sitten oli ratsiaari tuolla jäällä. Oli aika satana raskaskaa. Asumun sillä hetkellä, jos sain, niin se olisi kortti lähti. Mä olisin kyllä voinut. Sanoa vedota siihen, mutta mä tarvitsin kortin töihin. Mutta en mä oikein viittinyt, kun mä en ole... Mä olis sillä aika vähän noit veroi maksanut. Noin niinku paljonkohan. Noin niinku en yhtään. Pimeästä. Niin mä ajattelin, että ottaisitko sen tuon tämän paska-auton, niin hoitaako se sinne. Mutta sä pääsit ehkä ihan nämä vähän lattei tonne taskun pohjalle. Mulla taitaa olla tässä edes semmonen työmiehen loma, että säkin kotiin. Thank you.
No niin, no, nyt tajattiin löytää sinun tulevaisuuden ammatti, kun sinä oot nyt tehokas tuossa hommassa. Maksetaanhan nyt hyvästä työstä oivakoon. Painu helvettiin.
Aika morjens! Sehän tuli nopeaa! Äkkiä rupes puhumaan, että joku päivä ottaa ja lähtee mutta vaan. Kaikki uuden kuvoja elämässä. Pääs tulla kuulemaan kuin ransasruotsalaisia lähtemään itseään. Ja niin kuin siistejä ja raittivää. Vaikka 30 vuotta on naisissa oltu ja yhtäkkiä eikö se kelpaakaan enää. Tästä talo! Tähän! Jäähän tähän mä jätän minun! Kiitoksia vaan! Ootko sulle vähän taksimiehen palkkaa? Kiitoksia näkemyksiä! Painu helvettiin. Thank you.
noin meidän jälkeen. Ai, ai, ai.